Minä olen Johanna Pauno. Ja minä olen Kaisa Patanen. Ja me opiskellaan ohjelmistokehitystä Oulun ammattikorkeakoulussa ja tietotekniikan puolella nyt 4. vuotta ja ollaan molemmat Aniker Oy:llä töissä. Kiinnostus alaahan on lähtenyt ihan sieltä jostakin lapsesta asti silloin, kun ensimmäinen tietokone tuli ja saatiin ensimmäiset videopelit siihen koneeseen ja siitä sitten alako siinä sitten kasvamaan sen tietokoneiden ja laitteen kanssa. Meni kyllä jonkun aikaa kypsyä alalle silleen, että lähtin sitä opiskelemaan. Kävin lukiot läpi ja kävin merkonomin opinnot ja sitten alako se, että haluttiin lähteä tälle alalle. Mulla on aina niin tietokoneet kiinnostanut. Ja sitten kun lukiossa mietin, että mihin kyllä sitä nyt lähtisi sitten opiskelemaan, niin kyllä se tietotekniikka tuntui ihan siltä, että tuo voisi olla mukavaa. Että mä ensiksi kävin yliopistolla sitä kokeilemassa, mutta siellä vähän tuntui, että onkohan tämä nyt mun ala vai ei sittenkään. Mutta kun vaihoin ammattikorkeakouluun ja sitten kun on ollut opiskelu vähän käytännönläheisempää, niin kyllä se nyt taas tuntuu siltä, että oikealle alalle on tultu. Jos pitää silleen niin pähkinänkuoren laittaa, niin se ongelmien ratkaisu, se kuinka sä näet sen, niin kun lähdet sitä ratkomaan ja sitten näet sen valmistumisen siitä. Ja sä tiedät, että minä tein tuon. Minä osasin ajatella kauhean hyvin ja loogisesti. Ja sitten siinä on kaikenlaista, mitä sitten pystyy tekemään alalla. Videopeleistä, kaikenlaista ohjelmista, mobiiliapplikaatioista. Näin pois. Just se monipuolisuus, että niinkö oikeasti pystyy tekemään melkein mitä tahansa sitten. Pääsee ratkomaan ongelmia paljon ja oikeasti niinkö pohtimaan asioita ja sitten heti näkee sen omaan työnsä tuloksen. Aniker Oy:hän tekee tämmöisiä teknisiä ratkaisuja poron omistajille. Siihen Anikereen kuuluu semmoinen Rudolf-laite, joka laitetaan poron korvaan ja se toimii niinkö paikannuksena. Ja sitten toisena tuotteena on puhelimeen tuleva sovellus, josta sitten voi katsoa, missä nämä porot on kartalla. Ja sitten saat sinne sitten ne ilmoitukset, jos porot kuolee. Ja minä hoidan siitä sitten sitä sovelluksen ohjelmointia, eli kaikki käyttöliittymät ja sitten kutsut palvelimeen. Ja sitten kaikki toiminnallisuudet, että siihen näytölle tulee näkymään ne hienosti ne porot siellä kartalla ja kaikki muut tämmöiset asiat. Ja minä sitten hoidan siellä sitä palvelinpuolta, eli kun se laite sieltä lähettää niitä jotakin tietoa esimerkiksi, että missä se poro siellä on, niin se pitää jotenkin sitten niin kuin varastoida jonnekin ennen kuin sitä voi näyttää siellä sovelluksessa, niin minä sitten hoidan se, että ne tiedot menee sinne oikein ja sitten, että ne on oikeassa muodossa siellä, että ne sitten osataan näyttää siellä sovelluksessa. Tässä työssä tekee kiinnostavaa se, että tämä on tällainen pienehkö startup-yritys. Tässä on päässyt näkemään ensin, kuinka se ihan ilman toimistoakin alkoi kehittymään se yritys. Ja sitten vaihdettiin ihan oikean toimistoon ja porukkakin vähän lisääntyi. Pääsee hyvin paljon vaikuttamaan siihen kehityskaareen sitten itsekin, kun on tämmöisessä startupissa mukana. Munkin mielestä siellä on tosi niin kuin kiva ollut semmoisessa pienessä porukassa tehdä, että siellä on tiivis yhteistyö sitten koko ajan menossa. Ja muutenkin, että siellä on sitten saanut omia taitoja syventää justiinsa, että kun sieltä opiskelun pohjalta on saanut silleen pääpiirteittään niitä taitoja, niin sitten töissä on kyllä hyvin paljon sitä saanut tai oppinut lisää sitten tekemään niitä kaikki. Valmistumisen jälkeen minulla on itsellään henkkohtaisesti ajatus muuttaa tuonne Englantiin. Tämä alahan on siihen erinomaisen hyvä, koska mistä päin tahansa maailmaa löytyy töitä tälle alalle ja paljon on niin kuin hakua tälle alalle. No, mulla on tulevaisuudessa ainakin jossakin vaiheessa haaveena tehdä oma peli, että tää ala just siinä on hyvä kans, että niinkö pystyy tommosia omiakin haaveita sitten toteuttaa myöhemmin, että